Huomio! Tänään nopeasti esittelyssä meidän uusi päivitetty Molotovin Cocktail tasku. Ennen oli vain tuolla vyölenkillä, nykyisin mollekujastoon kiinnittyvä täällä mollekujasto takana. Vetoisuus on just eikä melkein tällaisen puolen litran juomapullon verran. Yleinen muovipullo sujahtaa sinne ja kiinnitys vanhan parakordiviritelmän sijasta nykyisin shockkordia ja tällainen pull tabi, mikä tulee tuohon päälle. Pitää pullon siinä helposti ja on helppo käyttää yhdellä kädellä. Pullon saa myös sujautettua sinne kohtuu helposti ilman toisen käden apua. Oikein kätevä systeemi. Edessä vähän velcroa. Saa siihen kaikenlaisia merkkejä, jos haluaa laittaa jotain. Se ei sen kummempaa tällä erää. Jos varkausasiat kiinnostaa, meidät löytää YouTubesta, Instasta, kiinalaisten tiedusteluohjelmista TikTokista ja varmaan kaikista muistakin sosiaalisen median kanavista. Ota hommat seurantaan ja käy kattoo kaupasta. Löytyy myös northertactics.fi. Samalla nimellä löytyy myös kaikki ne somekanavat. Nämä 3 myyty, mutta nyt lähdetään tekemään lisää. Kiitos näkemiin.